Muistatteko ajan, kun keskellä jauhojengi kohua Sanna Marin käveli kameroiden eteen melko lailla suorassa lähetyksessä, antoi journalistien kysyä kysymyksiä ja myös vastasi niihin? Nykyinen hallituksemme on edustanut hieman toista linjaa. Siellä suovataan mattoja ja odotellaan viikkotolkulla, jotta voidaan kirjoittaa yksisuuntainen blogikirjoitus. Ja sanotaan näin, että tällainen yleinen sävyhän on ollut, että tämän hetken hallitusta ei lehdistö esimerkiksi saa kiinni, mikä on hyvin kuvaavaa, koska sanotaan näin, että terveessä yhteiskunnassa lehdistö haukkuu johtoa. Sairaassa ja erityisesti sairaassa yhteiskunnassa johto määrää, mitä lehdistö sanoo ja ei sano. Ja tässä on ihan mielenkiintoista nähdä, miten tämmöinen vaatimus tämän keskustelun lopettamiseen on ollut aika voimakas. Ne sananvapaus, ihmiset, jotka on sanonut, että niin, se on nyt vähän ärsyttää, mutta mä voin sanoa näin, sananvapaus, niin nyt ne on kovasti sitä mieltä, että on inhottavaa, että joku aihe, mistä ne ei ole kiinnostuneita, täyttää koko tämän Overtonin ikkuna ja se on se ainut asia, mistä puhutaan koko ajan. No silleen niin kuin tervetuloa mun elämään. Mitä sä luulet, että mä oon kokenut viimeiset 15 vuotta? Ainakin tuosta Tony Halmeen valtaanotosta, niin siitä astihan nämä on ollut semmonen koko aikainen murheen kryyni. Et kaikki aiheet väännetään maahanmuuttoon koko ajan. Se on ollut se ainut asia, mistä on keskusteltu. Ja se näkökulma on ollut aina persun näkökulma. Nyt se ei ole. Se on ollut sitä pari kuukautta ja nämä ihmiset, en jaksa, olen kyllästynyt. Fuck you. Jos sua kyllästyttää, niin voi voi. Ei julkisen keskustelun tehtävä ole tehdä asiasta sulle viihdyttävää. Ei yhteiskuntaa pyöritä sillä, että sulla on kivaa. Sulla ei ole paha mieli. Sä viihdyt, sulla on hauska. Voi voi, ei ole sitä varten kuule yhteiskunta. Ei ole meidän velvollisuus pitää sulle lystiä. Ja tämän lomailun lisäksi on tullut tällaista toista hyvin mielenkiintoista kommentointia, eli antaa hallituksen tehdä työnsä. Pardon the fuck, koska sitähän olisi semmoinen, että mitä tämä kertoo, että joku sanoo, että hei, tästä rasismista koko ajan puhutaan, että hallituksen ei anneta tehdä työtä. Niillä on niitä nollatoleransseja ja muita. Nehän tarkoittaa sitä silloin, että ne tekee työtä. Se on niiden työ puuttua rasismiin. Se on niiden työ puuttua salaliittoteorioihin. Se on niiden työ. Ei ole mitään antaa niiden tehdä työnsä, vaan se on se, että miksi ette tee teidän yhtä työtä ja yhtä osaa, joka liittyy siihen työhön oleellisesti. Tämä on yhtä oleellinen tärkeä kysymys kuin se, että joo, okei, mäkin olen mukana tässä samassa bandwagonissa, mutta hei, me ollaan puhuttu lähinnä siitä, että mitä joku on sanonut ja miten ulkomailla ollaan siihen reagoitu. Eli aiheena on ollut Suomi-brändi ja Suomi-kuva. Onko ihan hirveästi keskusteltu esimerkiksi siitä, että miten suomalaiset maahanmuuttajat kokee jonkun Riikka Purran kirjoittelun? Mun mielestä jos Riikka Purralla olisi oikeasti munaa, kanttia ja kykyä, niin sehän tekisi sen, että se menisi yhteiseen tilaan johonkin tämmöiseen nauhoitettavaan televisio-ohjelmaan, mahdollisesti suoraan lähetykseen. Se voisi olla semmoinen, että siihen olisi varattu joku 12 tuntia, 12 tunnin lähetys. Riikka Purra menisi siihen, siinä olisi muutama tämmöinen karismaattinen maahanmuuttaja hänen kanssaan juttelemassa. Käytäisi järjestyksessä läpi Riikka Purran kaikki nämä viestit. Sitten se saisi kertoa, että mikä siinä oli huumori ja hauskaa. Ja sitten nämä maahanmuuttajat saisi just silleen nähdä, että tämä aihe oli se, että jos antaa aselain, niin sitten hänkin ampuu kaikki. No okei, mielenkiintoinen twisti. Eli tämä, että ammutaan joku junassa, niin se ei olekaan sitä, että kannustetaan väkivaltaan. Mutta sitten samalla, eikö se kerro siitä, että sulla on näitä murhafantasioita? Että ei se lopeta sitä rasismia millään tavalla, se vaan kertoo sitä, että sä käytät sun rasismia voimavarana ja samastuttavuuden tuottamiskohteena silloin, kun sä keskustelet aselaista ja sä et kannata julkista aseenkantoa sen takia. Wow. Ymmärräksä? Sitten käytäis joka ikinen kommentti läpi ja sit tavallaan me nähtäis. Riikka Purra, jos tekisi tänne, niin olisi aika rohkeata, mutta me ei tule näkemään tätä. Hänellä on niin vaikeaa, hänellä menee aikaa toipua, menee ihan hengästyksi. Sanna Marinille ei annettu tämmöistä, ja se oli päinvastoin, jos ei kantti kestä ja mielenterveys kestä, niin on väärällä alalla, täytyy ymmärtää, että tämä kuuluu sun hommas. Ja tämä toinen asia siinä on sitten se, että jos ne sanoo, että antaa hallituksen tehdä työnsä, on se, että mitä sä luet hallituksen hommaa viime kaudella? Sanna Marinin aikana oli normaalia hallitustyötä vaivaamassa korona.
Venäjä aloittama sota ja näin edespäin. Hommat toimi silti. Jos nykyisen hallituksen kyky, resilienssi ja tämmöinen sanotaanko antihauraus on niin heikolla tolalla, että se, että joku sanoo niistä ikävästi internetissä, kaataa niiden toimintakyvyn, niin ei näillä ole taitoja ja kykyjä olla maan johdossa. Ja toinen asia on se, että mitä vitun töitä? Ette te mitään töitä teette, te suopaatte mattoa. Te käytte hyvesignaloimassa jossain Suomen historiallisessa sotapaikoissa. Te jonotatte vittu Coldplay-lippuja ja valitatte, että miten joudutte odottaa kauan. Olisitte käyttäneet senkin ajan siihen, että analysoitte Riikka Purran kirjoituksia ja selitätte, miten yksikään niistä ei ole mitään rasismia, vaan kaikki niistä on 100% hauskoja vitsejä, jotka on vain ymmärretty väärin. Analysoikaa ne vitsirakenteet, kertokaa, että mikä on sen vitsin kohde ja näin edespäin, miten ne ei ole rasismia sen jälkeen. Tell me the context which saves it. Jos silleen kontekstista irrotettuja. Aina kun sä kuulet sen kontekstista irrotettuja, niin kerro, että no okei, mikä se konteksti on ja miten se rasismi loppuu sille. Koska se vastaus on aina se sama. Että joo, tää ei ole ihan suoraan semmoinen, että mä haluan vaan ampua ihmisiä junassa, vaan tää on se, että mä en tykkää aselaista ja sit mä vetoon siihen, että mulla on tämmösiä urgeja. Ja sit sä huomaat, että eihän se poista yhtään mitään.